Kaikki näyttää siltä fiksulta ja niinku huomattajille näyttää nyt. Mutta. Eli Marko Suomi on tullut Hyvinkäältä pitämään meille päivää ja luovutan puheenvuoro Markolle. Kiitos. Joo, mun nimi on Marko. Mä oon harrastanut kaavakuvaamaa monta vuotta. Kilpailu pari vuotta tuossa Gearboy Sportissa, mikä meillä on tämän päivän teema. Mennään aika nopeasti asiaan. Meillä on semmoinen, että mä oon varan puheenjohtajana sieltä. Meidän tarkoitus on edistää näitä urheilujuttuja siinä mielessä, että sitä tapahtumia kilpailuja. Nyt me saatiin itse asiassa kuulla meidän, saatiin lupa painostella järjestää tämän vuoden SM tässä kaupunkulla urheilussa tänään treenataan. Tästä varmaan kaikki tulee sinne johonkin sarjaan osallistumaan. Tytöt, hienosti, hyvää! 70 yvari. Tee nopeampaa.